Joten uinuinu lemmikkini tänään avajaisena ja sitten katsotaan pari muuta sen jälkeen. Huomenna jatkuu kello 16 ja Tinglerin merkeissä. Joten hyvää sinemadromea teille. Ollaan täällä Cinemadromessa ja nythän on loppunut elokuva Pet Sematary, joka on tämän vuoden remake tästä noin 89 vuoden samannimisestä elokuvasta, joka perustuu samannimiseen Stephen Kingin teokseen. Meillä on tässä, ketä te olette? Markku. Teemu. No niin, te olette ollut katsomassa tätä hienoa elokuvaa, niin mitä te olette mieltä siitä? No, odotukset oli 50, mutta valitettavasti putosi sinne 3,8. 3,8 kautta 10. Joo, se oli, siis, siinä oli muutama ihan hauska juttu, mutta siihen se jäi. Okei, okay, joo. Oli se huonompi kuin Ruumi. No, miten tässä? No, mulle kävi positiivisemmin. Mä odotin noin 3/10 ja mä päädyin kanssa 3,8. Okei, okei. Olisi aika turdi, mutta pahempakin nähdään. Joo, joo. Mikä, te olette varmaan nähnyt tämän 80-luvun versio. Joo, kyllä. Joo, no onko se teidän mielestä, onko se parempi vai onko se, miten se tämän teidän mielestä renkkäytyy? No, jos jompikumpi pitäisi katsoa uudestaan, niin katsoisin tämän. Joo, kyllä se. Mutta mä katsoisin sen vanhemman uudeksi. Mutta en ole aikaisemmin katsoa kumpaakaan, mutta okay. Vähän aikaan uudestaan. Okay. Ei kumpikaan ei kauhean hyvä. Mä odotin tätä paljon, trailerit lupas tosi paljon kaikkea hyvää ja jopa aika vakava henkistä elokuvaa. Ja sitten vanhemmat sanoivat vähän siistiä, että sä pääset näkee sen, että Varkauden Sanomissa kehuttiin sitä, että Varkauden Sanomissa. Kyllä oikeesti. Ja mä olin, että ok, että no mikäs siinä, tähän lupaa vielä parempaa. Sitten mä tietenkin tulin silleen, että okei, ihan läpinoissani. Ja sit eihän toi nyt paska ollut, mut odotin selkeästi liikaa. Että niin kun ajattelin, että siitä olisi jostain käsittämättä, mutta syystä tehtiin jotenkin vakava ja silleen aidosti psykologinen thrilleri tai jotain tällaista. Sitten se oli loppujen lopuksi oikeastaan vielä enemmän sarjakuvamainen kuin noi edelliset yritykset aiheesta. Miten tämä sun mielestä vertautuu siihen kirjaan? Että onko tämä uskollisempi vai ei uskollisempi kuin tämä esimerkiksi tämä ensimmäinen filmatisointi tästä? No siis se, että kumpikin on ollut uskollisia tietyille kohille ja sitten ottanut tiettyjä vapauksia okay. Vähän eri kohdissa. Joo. Että kyllähän se niinku alun perinkin sanottiin, että toi olisi vähän niinku uskollisempi ja tietyissä missä se olikin, mutta sitten olihan siinä sitten vähän myös otettu omia vapauksia. Siis selkeästikin tämä on vieläkin tämä jako niin, että elokuva on elokuva ja kirja on kirja. Että joo. Ja eikö tuossa ole tehty jotain sarjakuvasovituksiakin? Niin en mä tiedä. Käsittääkseni ainakin niin jotenkin odotellessa vielä sitä, että se kirja onnistuttaisi tekemään jotenkin johonkin muuhun taiteen muotoon sille, että se olisi niinku aidosti helvetin hyvä. Että edelliselle leffa jutulle riippuen vähän editissä, niin antaisi ehkä arvosanaksi 9, mutta tää oli sellainen vähän, mä sanotaan, että mun pitää nukkua vielä vähän yön yli, että onko se niinku 7 vai onko se 8 vai? Niin, siis todellakin olemme tulleet juuri elokuvateatterista katsomasta RoboCop-elokuvaa, jonka on ohjannut Paul Verhoeven, ei tää uusi paska, vaan tämä alkuperäinen RoboCop. Mitäs te ootte mieltä? 10/10, 5/5. Ihan mahtava elokuva, siis edelleen siis semmoinen, että aika kaudeton elokuva. Kyllä. Se on ja niin kaikille sukupolville katsottava elokuva. Joo, se on hyvä pointti, että se on filmi, joka ei vanhene. Ei todellakaan, ei todellakaan. Guns, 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 come on Sal, Tigers are playing tonight. Give me my fucking phone call. And I never miss a game. Siis mä vertaisin sitä siihen, että mun mielestä Kubrickin Clockwork Orange on samanlainen aikakaudeton elokuva kuin RoboCop, koska joo. Ne on molemmat, ne elää samaa niin kuin sitä, että se voi näyttää kelle vaan sukupolvelle ja kelle vaan aikakaudelle. Ja kyllä. Se on aikakaudetonta elokuvaa. Kyllä. Mä oon, sitä se siis, on elokuva parhaimmillaan. Siis niin kun, mä oon ihan samaa mieltä, jos verrataan nyt ensimmäisen elokuvaan, eli Uinuinu lemmikkiin, niin tää oli semmonen hieno, huhdeltiin paskanmaku alas, tiedätkö? Se oli semmonen Uinuinu lemmikkiini. Niin. Siis niinku, jumalauta, pelkästään Orionin logo siinä alussa on parempi kuin siis koko Uinuinu lemmikki elokuva. Ja
ei voida puhua, että me oltiin kattoo niinku elokuvia. Siis mä en ollut kattoo elokuvaa niin kauan, kun mä istuin siellä sen Uinoinon. Nyt mä olin katsomassa elokuvaa, nyt mä olin nauttimassa niinku sitä tunnelua, mitä elokuva niin edustaa mulle henkilökohtaisesti. Joo. Et näin se vaan on, se on kyllä. Joo. Eli 5/5. Miten olisi 6? 6 kautta voidaan pistää. Annetaan 6, jos se vaatii sen 6. Siinä vaiheessa, kun Robocop lähtee ensimmäistä kertaa kyttäkeikalle ja ne Basel Poledorik, se kyllä musat lähtee soimaan, niin siinä on vittuun munaa. Se on, se on. Se on kyllä. Ja sitten, että vaikka kuinka nähdään se, että vittu, että on se vähän muoviakin nykyään, jos nähdään high definition ja kaikki, että me nähdään kaikki detailisti, niin ei sillä ole vittuukaan väliä. Ei sillä ole vittuukaan niin, väliä. Koska niin elokuva on hyvä. Niin, se on ja hyvä. Peter Weller. Ja me ostetaan se. Me. Peter Weller, perkele. Oi, on kyllä kova. Ville, mitä me katsotaan seuraavaksi? Kova lippu Havajille. Se on kyllä todella kova lippu. I have plans for you. Take her in the house. In the house. Mä en valitettavasti osaa niin hyvän, niin hyvin näitä repliikkejä kuin mitä mä osasin tota Robocopissa, mutta kenties Karo siellä selventää nämä repliikit sitten. Joo, selventää. Yeah! Oi. Yeah! Ihana elo. Ei, tää ei ollut hyvä. Tää oli paras. Paras. Joo, mä oon Pekka. Mä oon, en nyt elinikäinen, mutta hyvin lapsesta lähtien ollut kyseisen elokuvan katsoja ja fani. Eli minkä? Kovaa peliä Havajilla. Kovaa peliä Havajilla. Okei, koska sä ensimmäisen kerran näit Kovaa peliä Havajilla? Kaverilla olisiko, mä olin eka tai tokalla. Ja siitä lähtien mä niinku, mulla oli normi, että Riitke Forrester on myös tällainen, joka ampuu singolla, heittelee frisbeetä. Se ei ollut niinku, se ei koskaan ollut. Se oli sama, että Jimi Hendrix ottaa kitaraa, Rich Forrester ampuu singolla. Käärmeitä ja myös ihmisiä. Joo, kyllä. Ja sit mä oon 15-vuotiaana löytänyt sen kirpparilta itselleni ja kyllä sit on aina, että silloin tällöin katsottu. Tarkoitatko sitä Showtimein julkaisemaa suomalaista silikantista kasettia? Kyllä, ja sitten on ollut myös SLT:n keltakantinen Malibu Express. Vittu, se on kyllä. Onks sulla? On mulla joo, kummakin näistä. Onks sulla tota toi... Ei oo enää, siis se oli semmonen, siinä luki isolla takana joku näytekopio, joo. Vuokrakopio. Sitten on myös Vakoja tytöt Havajilla. Joo, ja sen mä oon oppinut sulta, sitä mä en oo tiennyt ikinä. Joo, on joo. Vielä joku muu. Ja sitten on toi, ootas nyt... Se on joku Vakoja tytöt. Joo, siis Vakoja... Kuoleman rannalta. Vakoja tytöt. Niitä oli kaksi niitä Vakoja tytöt elokuvaa oli. Savage Speech ja mikä se toinen oli englanniksi. Siis mä en nyt tällä hetkellä muista sitä. Mä varmaan pistän ehkä tähän videoruutuun. Mut joo, siis kaikille teille, jotka näistä ei tiedä, niin mä haluan mahdollisimman lyhyt. Mun on pakko sanoa, että tässä kyseisessä elokuvassa Andy Sidaris, tuo Amerikan Visa Mäkinen, on räjäyttänyt pankin totaalisesti. Joo, siis mun täytyy myös sanoa, että niinku, tää filmi on sen paras filmi. Kyllä niinku, mun mielestä hands down, koska siis niinku, jos tuossa näytöksessä justiin, niinku, siis, niinku, siis mä en muista ikinä näin villiä Cinemadrome-näytöstä, missä niinku, olisi naurettu ja taputettu näin useasti. Tämä oli mun eka näytö, mä en ikinä ollut täällä. Okay. Oli hieno kokea tämän muiden kanssa. Koska eikö? Mä oon ottanut tämän niinku, universumin ja leffana aina ihan niin konsistenttina silleen, että mä en ole koskaan naurannut millekään. Se on kaikki ollut niinku, totista. Tämä on mennyt mulle ihan niin kuin, että tässä universumissa kaikki menee näin. Mutta nyt mä huomasin, niinku, että missä kohtaa eli vähän niin kuin, kun sä katsot James Bond. Niin tää oli sulle niin, vähän niin kuin James Bond. Juuri näin, niin siis ne on ihan yhtä tyhmiä elokuvia, jos ruvetaan miettimään. No okei, mutta niin kuin jos kerta näin, niin kai se sun mielestä hauska elokuva on. Joo, ehdottomasti. Niin. Siis mä löysin uusia aspekteja tuosta dialogin hienoudesta. Se on erittäin siis tervää. Ehdottomasti kyllä. Joo, ja siis niin kuin, jos tätä laitetaan purkaa, niin siis tässä on niin paljon kaikkia juttuja, mitä voisin sanoa, mutta niin kuin, kenties tää video on liian lyhyt. Kenties pitäisi olla just semmoinen spesiaali video, missä sinä, Suomen varmasti asiantuntija tästä elokuvasta, ja heitettäisiin juttua, niin tota noin. No, mä oon vaan fani, mä en oo sillä ehkä paras asiantuntija, mutta jotkut leffat, kun menee katsomaan tämmöisiä näytöksiä, nostalgialasit saattaa vuotaa, on tapahtunut mulle kerran. Mutta tää elokuva, tää loistaa paljon kirkkaammin kuin mitkään lasit voi edes suojata. Mitä toi ikään tarkoittaa?
lyhyt elokuva Alisa, jonka ohjaaja ja Cinemadromen vakiokävijä Jere näyttelee, ovat tässä paikalla ja kertovat vähän. Yes. Yeah. Joo, terve, Johannes. Kuulin, että yksi ihminen ainakin on kuulemma ostanut lipun ihan vain Alisan takia. Iso kiitos hänelle. Kiitos myös muille, että ette ainakaan jättänyt ostamatta lippua Alisan takia. Kaussa on parasta se, miten helvetin vaikeaa sitä tehdä hyvin. Arvostus on jossain täällä, vaikeusta se täällä. Tässä projektissa ohjaajaparin kanssa päätettiin heti aluksi, että sukelletaan rohkeasti syviin vesiin. Lopputuloksena on leffa, jossa on kohtia, jotka ei toimi yhtään ja saa mut edelleen kiemurtelemaan kivusta. Mutta siellä on myös kohtia, joista mä oon aidosti tosi ylpeä. Enkä vähiten Jeren ja kahden muun loistavan näyttelijän ansiosta. Kiitos. Oikeastaan Alisasta, jos pitäisi jotakin sanoa, niin mielellään kerron tarinan siitä, kuinka casting-tilaisuudessa Johanneksen kanssa ruvettiin keskustelemaan heti ensitöikseen siitä, että minkälaista elokuvaa tässä ollaan tekemässä. Ja tälleen vanhan liiton leffanörttinä ensimmäisenä kysyi, että lataisessa pöytää top 5 kauhuelokuvat. Ja sen jälkeen, kun ladoin omani siihen pöytään, niin huomattiin, että lista on hyvinkin samanlainen. Ja mennään perinteisellä klassisella kauhulla, mutta voidaan sanoa, että tyyli on hyvinkin nykyaikaista siihenkin nähden. Joo, kiitos ja mukavaa iltaa kaikille. Yeah! No niin, ollaan odotettu tätä hetkeä vähän aikaa, että saadaan Alien tänne esitykseen. Nyt kun on 40 vuotta täynnä, niin on hienoa näyttää ja että sali on täynnä. Ja Ville tässä haluaa sanoa Alienista. Olepa hyvä. No niin, kiitos Tomi ja hei. Morjes vaan munkin puolesta ja tosiaan on ihan vitun siisti nähdä, että niinku talo on täynnä ja ei mikään ihmekään, koska niinku nyt on kyseessä Alien. Ehkä, niinku saatana mun mielestä yksi niinku paras science fiction elokuva ikinä. Ja minkä takia mä Tomilta kysyin, että saisinko mä sanoa jotain, koska siis tää on mun yksi suosikki elokuva. Ja pienenä mulla oli tapana katsoa tää isän tykynä monta kertaa, mutta mä aina katsoin sen silleen, että mä katsoin sen siihen asti, kun Alien hyppää mahasta asti ja sit mä kelasin sinne loppuun, että okei, se heitetään, no mitä siellä lopussa tapahtuukaan, en vitti spoilata. Mutta näin mä pystyn katselemaan tän koko vitun elokuvan läpi, koska se oli liikaa kauhua siinä niinku 6-vuotiaille Villelle. Ja tää oli niinku siis tämmönen 40-vuotis juhlapuhe, minkä mä halusin esittää tähän näytöksen alku. Ei mitään, nauttikaa elokuvasta ja ei mitään. Yeah. Hei Gwildor, miten sä oot mieltä elokuvasta Alien? I fucking loved it! I invented the cosmic key! It opened a portal and you travel in the interdimension portal to the Nostromo ship. Yes! The ship! Yes! There was an 8th person on the board! Yes! 8th person? Oh, maybe it wasn't a person. It was more like a creature. Onko sä nyt ihan varma tästä vastauksesta? Maybe it was an alien who wanted to murder everyone. I don't know. I'm just Gwildor. I invent things. Keksitkö sä nää munat vai? Of course I did, you fucker! Yes, because he's Gwildor. He's yes! No niin, kuulkaas hyvät katsojat. Nyt on selvitty Alienista ja sitten on aika toisen tieteiselokuvan. Aika mennä toiseen tieteiselokuvaan. Ja nythän on kyseessä Cyborg-elokuva. Ja kaikki varmaan tietää, että tässä elokuvassa näyttelee Van Damme, Jean-Claude Van Damme. Ja tätä varten me ollaan hankittu tänne Porin oma mies, Pasi Valmaan, Van Damme asiantuntija. Yeah! No niin.
No niin, terve vaan kaikille. Terve. Mä oon Voimani Pasi. Voisin väittää olevani läntisen pallopuoliskon suurin Van Damme mies. Jos te luulitte näkeväni eilen tarpeeksi robotiikkaa ja kyberniikkaa, niin väärässä olitte. Tässä nimittäin nähdään ainakin sen 5 sekunnin verran sitä kyborgia. Ja se on ihan riittävästi. Yes. Eli Albert Pyynin ohjelma Cyborg on rehellisen repeilevä ja rykivän rytmitön kuvaus maailmasta, jossa ihmiskunnan rippeillä ei ole juurikaan muuta tehtävissä kuin rypeä itse säälissä tai tappaa kettinkin liiveihin ja kaasunaamareihin pukeutuneita skifi-barbaareita. Kai, ja mulla on Cyborgissa vaan yksi asia sanottavana. Se on... No. Ei, eikö se on... Että potkunyrkkillä pääsee pitkään. Todellakin kaiken kaikkiaan erittäin hieno festivaali, että siellähän oli 7 elokuvaa. Uinuun lemmikkini, se oli tosi paska mun mielestä. Niin kun siis, just tämän takia mä vältän nykyaikaisia elokuvia, koska ne ei anna mulle hevon vitun mitään. Siis niin kun kaikin puolin tämä 89 vuoden versio on paljon parempi ja sekään ei ole mikään kauhean hyvä lähtökohta. Mä tein tarkemman arvion tuohon Raulin videoon, mä ehkä pistän sen linkkinä tähän tuonne alle, niin voitte katsoa siinä. Me puhuttiin siitä varmaan paskaa, varmaan 10 minuuttia tai jotain. No anyway, sitten seuraava oli tietysti yksi niin kun mun suosikki elokuvista kautta aikaan, Robocop, ja se ei välttämättä tarvi mitään mitään sen kummempaa esitelmöintiä. Eli mainittakoon, että kysymyksessä oli Director's Cut DCP-versio, eli tämä väkivaltaisempi versio, ja kyllähän se on. Kaikki, jotka se on nähnyt, niin tietää, mistä mä puhun. Guns, guns, guns! Come on, Cell! Tigers are playing! Tonight! And I never miss a game. Mutta sitten niin kuin todellinen yllättäjä, kyllä niin kuin mun mielestä festivaalilla oli Ron Mossin tähdittämä toi Andy Sitaris elokuva Harttikettu Hawaii, ai saatana, se oli hieno pätkä kyllä, niin kun mun suosikki. Mä oon sen aikaisemmin nähnyt DVD, että mulla on tommonen 12 leffan DVD-boksi, missä on muitakin Andy Sitariksen filme, ja se on kyllä kevyesti niin kun paras niistä leffoista, tämä Harttikettu Hawaii. Se oli kyllä uskomatonta kalkkunan viihdettä, että niin kuin jos et ole nähnyt ikinä elokuvaa, niin etsikää se ihmeessä käsiin. Ja hei, sehän on muuten nyt tällä viikolla muun muassa Night Visionsissa, ja sitten mun ymmärtääkseni, että Turussa on oma festivaali, ja se tulee syksymällä sitten tulee Turkuunkin esiteltäväksi, tai siis näytökseen, niin menkää ihmeessä jumalalta kattoon, koska se on semmoista herkkua, mitä ei parane missata. Niin kuin todellakin niin kuin sanottu, hyvässä yleisössä, kuten esimerkiksi meillä tuo Cinemadromessa oli, että siis mä oon nähnyt melkein kaikki Cinemadromen näytökset, mä en ole ikinä nähnyt, että jengi olisi niin mukana siinä leffassa, tiedätkö, että kaikki oli se, wow, niin kuin vittu, nyt on parasta, ja niin kuin siellä tuli useampaan kerran taputuksia ja hurrauksia. Tietysti jos sä tykkää, että joku niin kuin hurraa ja taputtaa kesken elokuvan, niin varmaankaan sitten niin kuin tämmöinen Cinemadromen ympäristö ei ehkä ole sinulle se oikea optimaalinen ympäristö katsoa filmiä. Ja seuraavana päivänä sitten oli, filmit alkoi kello 16 jo, ja Tingleri oli siinä ensin, ja sitä ennen oli toi alkukuva Alisa, mistä tuli mun toi tekijöiden esittelyt tuli siinä. Mutta täytyy myöntää, että Alisa mä kattelin, se meni ihan hyvä oli siinä, mutta toi Tingleri jäi kyllä mulle kesken, se oli niin perkeleen tylsä, että se oli Vincent Price mustavalkoinen William Castle elokuva, niin ei jaksanut siihen niin ei jaksanut keskittyä, joten suuntasin baarin puolelle, ja sitten tuli tietysti Alien, ja mikä on Robocopin tavoin semmoinen klassikko, mikä ei todellakaan niin kuin esittelyä kaipaa, ja vittu, se oli hieno nähdä kyllä niin kuin, myöskin digitaalista printiltä, harmi kyllä, mutta niin kuin, oli hieno nähdä valkokankalta kyllä, sitä en ole aikaisemmin ikinä nähnyt. Ja omalta osaltani ilta päättyi Van Damme-elokuvan Cyborg, josta toi viimeinen haastattelu oli sitten, se ehkä kuvasi hyvin sitä, mikä se meininki alkoi olemaan, se, että niin se oli sitten jo siinä ehkä aika, että eiköhän nämä festivaalit on nyt niin kuin taputoitu, että nyt on nautittu kyllä niin kuin todella hyvistä elokuvista, että sitten me siitä siirryttiin sitten pysyvästi tänne baarin puolelle. Mutta näiden jälkeen oli vielä Rodan, oli kyllä niin kuin
oli niiden jälkeen vielä sitten tuli, mutta ja kuulemma se varmaan oli hyvä ja siis kyllä mä tarkoitus oli olla mennä kattoon sen, mutta niin kuin nyt se lopulta niin kuin sitten ei enää jaksanut sitten, että festivaalit oli kyllä sitten mun kohdalta taputeltu siinä. Todellakin kaiken kaikkiaan sanoisin, jos ei ehkä kovin drome ikinä, niin ainakin mä sanoisin, että keväiden kovin drome, että ohjelmisto tällä kertaa oli niin kova, että sitä ei kukaan pysty kiistämään. Ja sitten tunnelma oli niin kuin todella kova. Ja hei, melkein oli joka näytös oli loppuun myyty. Ja ne kaksi näytöstä, Rodan ja sitten toi Tingler, mikä oli loppuun myyty, niin niihinkin oli muistaakseni 70 tai 90 paikkaa oli myyty. Että nekin oli melkein, tai siis tosi hyvin täynnä, että 128 penkkiä. Siellä salissa on, että niin kun me laskitte joku 90 lippua vajaa, niin olisi ollut kaikki näytökset täynnä. Ja mun mielestä se on ehkä paras, se on Drome-historian paras luku, että niin kun piru vie, tästä on mukava jatkaa. Ja tämä ei todellakaan mikään maksa, mä en saa mitään rahaa Cinema Drome Pirkanmaan elokuvakeskukselta. Tämä ei mikään maksettu mainos, eikä mulla ole sinänsä oma lehmä ojassa. Muuta kuin siltä osin, että minä pidän käydä Cinema Dromesta ja minä tykkään, että siellä me pystytään näyttämään hyviä leffoja. Siis se, mitä mä oon mukana siinä. Mä oon vähän niin kuin konsultti siinä, että mitä voi näyttää tai mitä kannattaa näyttää. Että niin kuin, sen verran mä oon mukana, mutta niin kuin, se on mun ainakin kunniakysymys, että tuota noin, niin siellä näytetään hyviä elokuvia, ihmiset viihtyvät, että tervetuloa syksyllä. Itse asiassa Halloweenina on seuraava Cinema Dromen näytös, tapahtumien yönä, eli siis se on sitten elokuun siinä alkupäässä on tapahtumien yönä, niin silloin me näytetään jotain, sitten Halloweenilla oli jotain. Ja sitten tuota noin, tietysti, onko se sitten lokakuussa on sitten tämä päänäytös tai jotain. Mutta niin kuin, tilatkaa Cinema Drome tai pistäkää tykkäystä Cinema Dromeen sen Facebook-sivulle, niin näette uusimmat päivitykset. Ja hei, tilatkaa myös tämäkin kanava, jos haluatte näitä mun videoita, Cinema Dromeen raportteja ja muitakin hauskoja videoita nähdä. Nimittäin nyt tässä on laatikollinen VHS ja mä seuraavaksi menen kuvaan sitä, kun mä alan unboxainomaan, mitä paskaa täältä löytyykään, että niin kun kannattaa tilata tämäkin kanava. Kiitoksia kaikille Cinema Dromen katsojille ja ystäville, ja palataan sitten Cinema Dromen tunnelmiin, kun on sen aika taas. Kiitos, moro!